Kerosen Jesse, E. Hartikainen Oy ja Tommi mittausten johtaja. E. Hartikainen on maanrakennusurakoitsija. Tällä hetkellä toimitaan täällä Terrafamen kaivoksella. Me on täällä monenlaista urakkaa. On kaivospalveluurakkaa, jossa ajetaan puhtaasti kiviä montusta ja louhittaa tehdään montun puolella sekä meillä on infrahankkeita ollut vuosien varrella vaikka kuinka monta, ja nyt on jälleen yksi hanke alkamassa. Ponskene tulee Hartikaisella käyttöön varmasti monessa eri tarkoituksessa, mutta lähtökohtaisesti haetaan ainakin aluksi mahdollisuutta omaa tuotantoa tehostaa, eli tiedon siirtyminen työn johdon käyttöön nopeutetaan, eli silloin kun on jotain uutta aineistoa tarjolla, tällä pyritään siihen, että meidän työjohto ja työmaan johto saisi sen viimeaikaisemman, reaaliaikaisemman tiedon mahdollisimman helposti käyttöön, ja Ponskene on siihen käyttötarkoituksessa aika passelipoinen meille. Vuorovaihdossa tiedon siirtymistä pyritään tehostamaan tällä, eli saadaan koordinaatissa olevat tiedot, kuvat esitettyä työnjohtajien välillä, vuorojen välillä. Ja työjohtajat tekee sinne merkinnät ja terveiset toisillensa, ja samoin pystytään myös, jos tulee tarvetta, esimerkiksi työmaan päälliköllä antaa ohjeita toimia jollakin alueella. Työmaapäällikköhän pystyy etänä esimerkiksi antamaan ohjeet sinne samalle kartalle, jonka perusteella sitten työmaalla pystytään toimimaan ympäri vuorokauden ja ympäri viikon. Ei tarvitse olla paikalla, kun se tieto siirretty tehokkaasti henkilöltä toiselle.